Tour de France pyörähtää liikkeelle tänä vuonna Italiasta Emilia-Romanian viehättävistä maisemista. Keltaisen karavaanin toinen etappi seuraa vuoden 2020 MM-kisojen reittiä Imolassa. Sen jälkeen reitti etenee Pianoron tienoille, missä kiivetään kaksi mäkeä lisää, ja viimeiseksi ikoninen Santuario Madonna di San Luca tuplasti. Ja lopuksi maaliviivaan Bolognan historiallisessa ytimessä. Esko tässä moi. Tälläkin videolla henkilökohtaisia reittisuosituksia. Itse lähdin tässä Bolognasta Tourin reittiä vastapalloon, eli kohti Imolaa. Sinne on hyvä 35 kilometrin tasainen tie lämmittelyyn. Täydellinen suora ja tasainen aika ja pätkä, jos et häirinny liikenteestä. Pientareet on kohtuulliset. Ollaan Imolassa. Imola on historiaa, Imola on moottoripärinää, F1-siä, mutta ihan erityisesti moottoripyöriä. Nyt ollaan sitten 2020 vuoden MM-kisareitillä ja siis samalla 2024 Tourin kakkosetapilla. Kiinnostava vaihtelevaa ajettavaa. Täällähän Julien Alaphilippe ajoi upeasti soolona MM-raitapaitaa. Imolassa tuli näitä panineja syöttyä. Yksinkertaisia, nopeita ja nautinnollisia. Panini deliziosi. Ja siitä sitten takaisin Bolognan suuntaan. Tourin reittiä siis. Vasemmalle, eli etelään koukkaava Pianoro-lenkki on pyöräilijöiden suosiossa. Tie on hyvässä kunnossa, eikä sillä juurikaan ole raskasta liikennettä. Tätä lenkkiä on helppo varjoida. Tästä risteyksestä alkaa yksi namupala, eli Bottecchino di Zoccan nousu. Pituutta tällä mäellä on 3 kilometriä, josta 2 kilometriä on aika tasaisesti 6%. Ei liian tiukkaa edes tällaiselle isokokoiselle masterkuskille. Tour de Francen reitin ansiosta, kun sitä tutkin, niin löysin Pianoron jälkeen hienon lisälenkin. Eli kun palataan pohjoiseen kohti Bolognaa, koukataankin oikealle, eli itään kohti Monte Calvon. Tämä on kategoria kolmosen mäki, samanlainen 3 kilometriä kuin edellinenkin nousu, mutta kyllä tämä on aika lailla jyrkempi ja isompi töinen. Pientareita ei paljon ole, mutta eipä ole liikennettäkään. Joku yksittäinen auto kylään menee. Hyvä kuntoista tietä tämä nousu. Ja lopulta sitten ihan mukavat näkymät palkintoa huipulla. Laskuosuus tästä ajan siis vastapäivään, niin lasku on tosi iloista alamäkeä ja just sellainen, missä tekisi mieli päästellä enemmänkin, mutta tässä pitää hiukan varoa muutamia kuoppia ja sellaisia mutkia, joiden takana on piharisteyksiä. Sitten onkin toisen pitstopin aika. Bolognassa on isoja vehreä, tosi kaunis puisto Giardini Margherita. Suosittelen sitä vaikka aamun juoksulenkille, kävelyretkille tai piknikpaikaksi. Ja tää on nyt sitten viimeinen haaste, eli Santuario Madonna di San Lucan lyhyt, mutta kirvelevä nousu Bolognan kaupungin etelälaidalla. Aivan mahtava, mutta pirun jyrkkä mäki, jonka virtuaaliversio muuten löytyy myös Swiftistä. Klikkaa tuosta oikeasta yläkulmasta tämän mäen esittelyvideo. Bolognia ja sen lähiseudut on fantastinen paikka pyöräilyyn sekä maantiellä että maastossa. Liikennettähän on paljon, mutta aika joustavaa ja sujuvaa ja ennakoivaa kuitenkin. Sunnuntaina 36. Tour de Francessa siis tämä toinen etappi Cesena Aticosta Bolognaan. Jännitään telkkarin äärellä tai onnekkaimman paikan päällä. Siihen saakka, moi!